Moi, tässä on Eira. Ja Eira on täällä TETissä, eli työelämään tutustumassa. Ja täällä eduskunnassa on jatkuvasti nuoria tutustumassa työelämään. Kohta me Eiran kanssa jutellaan niin, että Eiralla on mahdollisuus esittää mulle kysymyksiä, eli palataan ihan kohta asiaan. Niin sitä mun piti kysyä, että miksi se Israel hyökkäsi Libanoniin? Hyvä, että kysyt. Ihmiset ei tätä muista. Nimittäin kun Hamas noin vuosi sitten, lokakuun 7. päivä, teki julman murhaavan terrori-iskun Gaasasta Etelä-Israeliin surmaten yli 1000 ihmistä ottaen panttivankia, niin seuraavana päivänä, 8. lokakuuta, Hizbollah, joka on tämmöinen siialainen miliisijärjestö, ääri-islamilainen, niin Hizbollah tukena Hamasille aloitti, siis 8. lokakuuta aloitti sodan Israelin vastaan ampumalla raketteja. Nyt on ammuttu tuhansia raketteja Pohjois-Israeliin. Ja sieltä on kymmeniä tuhansia ihmisiä joutunut pakenemaan, siis israelaisia, siviilejä. Ja nyt Israel pyrkii tällä Hizbollahin vastaisella sodalla ajamaan Hizbollahin kauemmaksi ja saamaan sen lopettamaan tämän Pohjois-Israelin siviilikohteiden pommittamisen. No, nämä Palestiina-aktivistit on tietysti puolustanut Hamasin hyökkäystä silloin lokakuun 7. päivä sanomalla, että joo, mutta kun Israel on sortanut palestiinalaisia vuosikymmeniä. No nyt ne varmaan pitää taas Israelia syypäänä niin kuin aina. Niin millä ne nyt puolustaa Hizbollahin hyökkäystä? Onko Israel sortanut myös Libanonin shia-vähemmistöä vuosikymmeniä? Ainahan niiden pitää päästä sanomaan, että Israel on syypää. Kaikkein pahin tekopyhä. Oikein kyyninen on Iran. Siis Iran on takana. Iran on Hamasin takana, Iran on Hizbollahin takana, Iran on Huthien takana. Iran käy siis sotaa Israelia vastaan tällaisten apureitteensa avulla. Niin nyt Iran sanoi, että toivottavasti tämä kriisi ei nyt tässä eskaloidu ja toivottavasti saadaan rauha. No kaikkihan toivoo, että saadaan rauha ja toivottavasti onnistuu se ilman maahyökkäystä, että Hizbollah lopettaisi israelaisten siviilien kimppuun hyökkäämisen. Se pitää vielä sanoa, ja se koskee tietysti myös israelisia, että kaikkien osapuolten pitäisi kaikin tavoin pyrkiä välttämään siviiliuhreja. No sitten on tämä ministeri Tavio, tiedäksä, ulkomaankauppa- ja kehitysministeri Tavio. Ai nytköhän lähti. Okei, no mun pitää teille puhua. Eli ministeri Taviohan päätti, että Suomi ei ole mukana sellaisessa Ukrainan jälleenrakennuksen koalitiossa, missä tuetaan naisia, lapsia, tasa-arvoa ja myös sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöä. Hän päätti, että Suomi ei ole mukana. No tämä ei ole Suomen ulkopoliittisen linjan mukaista, koska meidän linjana on ensinnäkin kaikin tavoin tukea Ukrainaa ja myös sen jälleenrakennusta. Ja toiseksi yleensä ulko- ja kehityspolitiikassa tukea naisten, tyttöjen ja myös vähemmistöjen asemaa. Nyt kun Tavio teki tämän päätöksen, joka ei ole Suomen linjan mukainen, niin pääministeri Orpo on sopinut presidentin kanssa, että pidetään presidentin johtama presidentin ja hallituksen yhteinen kokous, niin sanottu TP-UTVA, jossa tätä asiaa ja yleensä Suomen ulkopolitiikan linjaa vähemmistöjen tukemisessa käsitellään. Ja tuon palaverin kokouksen lopputulos tulee aivan varmasti olemaan se, että Suomen linja pitää tässäkin asiassa huolimatta Tavion tekemästä ratkaisusta. Mutta tämä keissi ja eräät muut perussuomalaisten ministerien tai ryhmäjohdon puheenvuorot ja ratkaisut ovat herättäneet kritiikkiä Orpoa kohtaan. Ja sanotaan, että miksei Orpo lyö nyrkkiä pöytään, miksei se saa näitä perussuomalaisia kuriin. Miten kauan se antaa niiden hyppiä silmille? Nämä ihmiset, jotka näin kritisoi somessa, mediassa, täällä, eduskunnassa, missä vaan, ne ei taida tuntea Suomen valtiosääntöä. Nimittäin juridisesti asia on niin, että pääministeri Suomessa, toisin kuin vaikka Britanniassa tai jossain muualla, ei ole mikään sellainen pomo, joka voi käskyttää ministereitään
totta kai oman puolueen ministereitä käytännössä pystyy käskyttämään. Mutta Suomen perustuslain mukaan pääministerillä ei ole valtaa käskyttää oman hallituksen ministereitä heidän toimivaltaan kuuluvissa asioissa. Tämä on se oikeudellinen juttu. Ja sitten se poliittinen puoli. Mitä valtaa Petteri Orpolla tai kellä tahansa pääministerillä olisi naapuripuolueen ministereihin? No totta kai sitten sanotaan, no mutta voishan Petteri Orpo sanoa, että jos te ette lopeta tällaisia välistävetoja, niin tämä oli tässä ja minä heitän teidät ulos hallituksesta. Mitäs hyvää siitä seuraisi isänmaan, Suomen kannalta? Ei mitään hyvää. Nimittäin tästä eduskunnasta ei löydy toista enemmistöhallitusta. Ja sitten olisiko uudet vaalit vai miten edettäisiin? Joka tapauksessa tämän hallituksen, jolla on hyvä ohjelma, sen tärkeät tehtävät jäisivät kesken. Talouden kuntoon saattaminen, työllisyyden vahvistaminen sitä kautta, myös erilaiset rakenteelliset muut uudistukset, muun muassa sosiaaliturvaan, työmarkkinareformit ja monet muut asiat jäisi kesken. Eli turha teidän on Petteri Orpoa joidenkin syyttää. Hän johtaa hallitusta, koalitiohallitusta juuri sillä tavalla, joka vain on mahdollinen. Eli maltillisesti, rakentavasti, ilman että nostaa omaa profiiliaan ja omaa egoaan jotenkin tärkeäksi asiaksi. Hän tekee työtä, jotta hallitus toteuttaisi edelleen hyvää hallitusohjelmaansa ja pystyisi sitä viemään eteenpäin. Tänään on poikkeuksellisesti torstai ja eilen aikasi aamulla Elokapina ja ruotsalaiset yhdessä töhrivät eduskunnan pylväät eduskunnan edustan. Typerä ja törkeä temppu. Eduskuntahan edustaa tietyllä tavalla tämmöistä kansanvallan symbolia. Ja nyt voi kysyä, edistääkö tämä töhry ja töhriminen Elokapinan sinänsä varmaan tärkeitä viestiä? 2. Edistääkö tämä suomalaisen yhteiskunnan avoimuutta, jonka senkin luulisi olevan Elokapinalle tärkeää? Mä olen sitä mieltä, että eduskunnan... Nyt jos sä lopetat, saat tämän possumunkin. Okei, kiitos. Mun pitää vielä sanoa yksi juttu. Mä pidän tosi tärkeänä, että nämä Elokapinan töhriät ja heidän ruotsalaiset kollegat laitetaan todellakin maksamaan kaikki ne vahingot, mitä tästä tulee veronmaksajille, kun joudutaan edustaa putsaamaan. Mutta sitten ihan viimeinen juttu. Siis eilen illalla A-studiossa oli Elokapinan edustaja yksin selittelemässä heidän tekojaan. Yksin. Eikö Yleisradio todellakaan löytänyt sinne ketään vastapuolelta, joku kansanedustaja, joku muu, joka olisi voinut vähän opponoida sen Elokapinan tyypin kanssa? Ei. Yksin pääsi Elokapinan edustaja perustelemaan ja kertomaan heidän tekemisestä. No niin, oliko sulla mulle sitten muita kysymyksiä? No ei, mulla halusin vaan, että sä lopetat. Okei, no niin, mä lopetan. Ei sitten muuta. Moikka! Mennään syömään tää pulla. Haetaan kahvit. Joo. Noin. Istutaanko vaikka tohon? Jätetään toi tohon ja tuoksa, otaks säkin kahvit?